Mun nimi on Jyri Hukki. Mä oon valmistunut Helsingin yliopistosta aikanaan ja aloitin sitten Helsingin yliopistossa kirurgisen erikoistumisen ensiksi yleiskirurgiksi ja sitten myöhemmin plastiikkakirurgiksi. Mä näen Aurora-klinikan erityismerkityksen nimenomaan siinä, että alun alkaenkin suunnittelimme tätä klinikkaa niin, että se sijoittuisi tavallisen yksityisen klinikan ja yliopistoklinikan puoliväliin. Eli tavoitteena ei ole tehdä jälleen yhtä kauneusklinikkaa, niitä on paljon jo muutenkin, vaan me teemme myöskin leikkauksia, joita yhdessäkään toisessa plastiikkakirurgisessa yksityisklinikassa ei tehdä. Moi, mä oon Mikko Savolainen, plastiikkakirurgi, asun Kuopiossa, työskentelen sairaalassa ja sen lisäksi teen esteettistä kirurgiaa Kuopiossa, Helsingissä ja Tallinnassa. Potilaalle Auroran etu on se, että meillä on suomalaiset lääkärit, meillä on kontrollit Suomessa ja potilaat saa aina yhteyden meihin, että meillä se hoito ei pääty siihen leikkaukseen, että me pidetään potilaista huolta myös leikkauksen jälkeen. Kaikkein eniten mä teen rintakirurgiaa, että sairaalassa on paljon rintasyöpäkirurgian kanssa tekemisissä ja rinnan uudelleenrakentamisen kanssa. Ja esteettisellä puolella teen kaikkea, mitä rintaan liittyy. Sen lisäksi mä teen kasvokirurgiaa, yläluomia, alaluomia, otsan kohotusta, täyteaineita, botoksia. Teen vartalon muokkausta, rasvaimuja. Siinä ne taisikin oikeastaan olla. Rintakirurgia on mun mielestä kiva, kun siinä saa olla vähän luova. Ja tietenkin sitten, että mitä potilas toivoo ja mitkä hänen harrastukset on, niin niillä on iso merkitys, että mihin päädytään, mutta vaihtoehtoja on yleensäkin monia, mitä voidaan tehdä ja kaikilla voi saada oikein kivan lopputuloksen.